Okei, eli kertauksen vuoksi, mitä tein äsken? Eli täältä meidän KHRZ-kansiosta avasin alakansion Maps ja sitten avasin tämän Kuukis-kartta-projektin. Ja nyt meillä täällä tosiaan näkyy nämä meidän kaikki rasteritasot. Ja täällä sitten resurssien hallinnan puolella, niin ne rasteritasot löytyy täältä datakansiosta. Ja nyt mulla on tässä piirrossa auki tuo Agricultural Land rasteri, ja sehän löytyy nyt sitten täältä Biodiversity Features, Habitats, Agriculture, ja täällä on Agricultural Land TIFin tiedostot. Eli nämä on ryhmitelty tänne kansioittain tällä viisi. Tämä README MD niin sisältää nyt ne taustatiedot näistä kustakin rasteriaineistosta. Eli tästä kun vaikka kakkosnäppäimen kautta Open With ja sitten Notepadillä voi avata tämän tiedoston, niin me saadaan vähän sen lisätietoja täältä. Eli Tuuli Toivonen on meille ystävällisesti kirjoittanut tänne nyt sitten selityksen siitä, että mitä tämä aineisto on syönyt. Eli tässä kerrotaan, data on agricultural lands in the Helsinki-Uusimaa region, ja mitä korkeampi pikseliarvo, niin sitä korkeampi biodiversiteettiarvo sillä kyseisellä sijainnilla on. Ja tässä on lähtöaineisto tosiaan ollut se korine. Resoluutio 100 kertaa 100 metriä, solukoko. Sitten tässä on koordinaattitiedot on annettu, ja sitten tässä on nämä pikseliarvotkin sitten listattu. Eli nolla vastaa ei maatalousmaata ja sitten kaikki muut positiiviset arvot, niin on sitten sen biodiversiteettiarvon mukaan ränkätty tuo maatalousmaa. Ja sitten on vielä niin kuin tarkemmin kuvattu tätä, millä lailla tämä aineisto on koostettu. Ja sitten tässä samassa kansiossa on toinenkin data, eli tuo Traditional Rural Biotopes, joka nyt sitten liittyy niihin perinnebiotooppeihin, niin tässä on sitten kuvattu siihen liittyvää niin kuin tämä ikään kuin aineiston metadataa, tai metatiedot on listattu tässä. Voin tuolla Kuukissin puolella katsoa se, miltä se näyttää nämä perinnebiotoopit, zoomataan vaikka tuonne vähän sen. Ja Kuukississähän sitten on tämmöinen infopainike ihan niin kuin Arkkissinkin puolella, eli täältä voidaan niin kuin sijainnin tietoja tunnistaa. Eli nyt kun mä klikkaan tosta, niin täällä meille kerrotaan. No ensin tämä sanoo tästä landmaskista, koska se on meillä päällimmäisenä piirrossa, eli se on se meidän analyysiä rajoittava maski. Mä voin sen klikata pois ja nyt kliksaa uudestaan tuosta. Mä haluaisin tietää nyt ton arvon. Tämähän menikin kätevästi. No niin, nyt. Eli mä vaihdoin täältä moodista. Täällä on eri vaihtoehtoja, current layer. Niin nyt kun mulla oli valittuna tuo landmask, niin se sen takia haluaa siitä sen arvon lukea. Mutta sitten mä laitoin tuolta ton top down, eli silloin se lähtee katsomaan kaikki nämä tässä listatut tasot. Ja sitten se antaa sen ensimmäisen arvon, mikä sieltä tulee vastaan. Tai varmaan jos mulla on tässä niinku piirrossa useampia, niin kokeillaanpa näin. Tehdäänpä sillä viisi, että laitetaan tuolta tuonne alle. Niin. Joo, nyt se tunnistaa tuon Traditional Rural Biotopes-tason, eli siellä on
siinä kyseisessä solussa arvo 3, ja sitten se tunnistaa myös tuon koivumetsätason, ja sitten siellä siinä solussa on arvo 502. Lalala. Eli mitä voimme tulkita, mikä meillä on tässä kohtaa, niin meillähän on täällä koivuhaka, siis toisin sanoen, tässä kyseisessä sijainnissa, ja se on vielä valtakunnallisesti arvokas perinnebiotoppikohde. Se oli nyt ehkä vähän tämmöinen esimerkki, eli miten nyt täällä Kuukississa voi näitä lähtöaineistoja tarkastella. Mä en pysynyt mukana, että miten tuo sai auki tuon Identify Result. Mä klikkasin täältä, hitto kun tässä mun näytöllä pyörii tuo Zoomin tuommoinen ohjepalkki, eli täällä Identify Features löytyy ihan täältä yläriviltä. Eli Kuukississa löytyy nämä perustyökalut, mitä te tarvitte tässä kartalla liikkumiseen, zoomailuun ja näin, niin tästä yläpalkista. Näitä voi myös liikutella täällä. Sitten jos haluaa tuolta kokeilla vähän tuollaista toista kohdetta, tämä nyt on joku maakunnallisesti arvokas kohde, niin se sitten tunnistaa sen tiedot täällä. Sielläkin on koivumetsä, siellä on vielä hienompi koivikko näin ekologin näkökulmasta. Voidaankin katsoa itse asiassa sieltä, eli tässä oli nämä perinnebiotooppiaineiston kuvaus, mistä näkyy nämä soluarvojen selitteet. Jos mä suljen tämän ja menen taas tänne resurssien hallinnan puolelle, niin katsotaan tuo koivumetsät, mitä se on syönyt. Eli täältä Habitats-kansiosta löytyy Forest. Kansio. Ja täällä näkyy taas nämä tiffit. Ja täällä on tämä readme-tiedosto. Niin täältä me voidaan sitten lukea. Tästä näkyy, että näitä metsäaineistoja on 4 eri rasteritasoa. Ja että tämä on VMI-aineistosta peräisin. Ja tässä viitataan sitten tähän Sirkian saajan ja muiden artikkeliin, jota varten tämä aineisto on luotu. Ja tässäkin, mitä korkeampi pikseliarvo, niin sitä enemmän katsotaan, että on luonnon monimuotoisuuden kannalta arvokas se sijainti.